Vuorossa viidakon veijari. Hei! Jos on hätä, vedä kahvasta. Silloin me tulemme paikalle silmän räpäyksessä. Mauri! Junnu! Pauliina! Viltsu! Mikke! Allu ja Patu! Viidakon veijari pelastusryhmä. Tulihiekkaa. Päivä alkoi kivasti. Hetkinen nyt, Allu. Mä olin täällä passissa pari tuntia ja sä tulet... Totuus on se. Sä olet hidas, mä nopea. Ei muuta. Ei tehdä tästä juttua. Metsästyksessä nopeus ratkaisee. Eikä herra varastan toisten aamiaiset. Päinvastoin tärkeintä on kärsivällisyys. Nopeus! Kärsivällisyys. Alkaan! Menkää muualle leikkimään. Kohta taas sattuu. Viidakon veijarit, nyt harjoitellaan. Vuorossa tänään ovella käärme potkuu. Banzai! Herra Maurin raidat lähtevät taas. Tiedän sen, Mikke. En ole ehtinyt piirtää niitä tänään. Menkääs asentoon. Mutta onko herra Mauri vahva, jos herra Maurilla ei ole raitoja? Anna olla, Mikke. On todella noloa, kun puhut siitä. Hei, menettekö alas valmistamaan maalin? En voi näyttää tältä. Selvä, onnistuu Mauri. Kiva, mihin jäimme? Auta mua sekoittamaan. Kärsivällisyyttä, kaveri. Kärsivällisyyttä ja tarkasti. Nopeus. Kärsivällisyys. Ja nyt käärme potku. Tämä neutralisoi vastustajan, jos se osuu oikein. Käärmeillä ei ole jalkoja. No niin, ystävät, velvollisuus kutsuu. Viidakon veijarit! Pelastusryhmä! Hei Mikke, avaisitko sinä? En ole ihan pukeissa. Onnistuu, herra Mauri. Ja nyt sinä sanot, ystävät, mikä teidät tänne toi? Ystävät, mikä teidät tänne toi? Jos ette vastaa, mikä paukuttaa? Ei noin Mikke. Allu, Patu, mitä te täällä teette? Ai, hei suuri tiikerisoturi. Tulimme tapaamaan sua, koska sun pitäisi hakea hieman... Siis mitä? Oranssia maalia. En vieläkään kuullut. Oranssia maalia. Meillähän on jo sitä. Aha! Ei, raitani! Tuon vika! Raidaton tiikeri on kuin... Banaaniton Mikke. Olen voimaton ilman raitojani. Me ollaan pahoillaan, Mauri. Ei hätä ole tämän näköinen. Mennään Salvadorin luokse ja haetaan maalia. Niin, totta. Hyvä idea. Odottakaa hetki. No niin, mentiin. Vielä ripaus purppuraa, ja se on täydellinen. Tervehdys, Salvador. Pahoitteluni, mutta voisitko valmistaa minulle hieman maalia? Oikeasti, ketä te veijarit luulette olevanne? Tulette varoittamatta, kun olen keskellä luomista. Olen taiteilija. Yritän vangita maailman kauneuden kankaalleni, ja sinä haluat, että sekoitan maalia. Niin, raitoihini. Raitoja. Kiintoisaa. Inspiraatio syöksyy sisimpäni läpi. Älä liiku, Mauricio. Luon sinulle raidat. Tiikerisebra. Tiikerikäärme. Pinkki tiikeri. Salvador, tiikerit ovat oranssimustia. Oranssimustia? Oranssimustia? Missä mielikuvituksesi? Ihan sama, kaikki oranssiväri on loppu. Aha! Ei! Raitani!
Mikset heti sanonut? Rauhassa, amigot. Osaan tehdä maalia suurelle tiikerisoturille. Mutta sitä varten tarvitsen erikoista hiekkaa, jossa on oranssia väriä. Sitä sanotaan tulihiekaksi. Ilman muuta. Mistä sitä löytyy? Sitä löytää vain yhdestä paikasta, aavikolta. Aavikolla selviää 3 tavalla. Numero 1, ota paljon vettä mukaan. Numero 2, ota paljon vettä mukaan. Ja numero 3, no? Ota vettä. Kyllä, kuinka tiesitte? Selvä. Hyvä on, ystävät kohti aavikkoa. Ottakaa vettä. Ei banaaneja aavikolla. Miten Mikke pärjää aavikolla? Liikettä, Mikke. Me olemme varmasti lähellä jo. Ami! Tanskuja, vanskuja, ihania tanskuja! Kyllä. Taisit jäädä kangastuksen uhriksi. Niin käy aavikolla, kun tulee liian kuuma. Pysähdytään juomaan vettä. Mikä hätänä, poju? Vieläkö on jano? 557 miljoonaa 223 047 16 miljardia 557 miljoonaa Terve, ystävä! 202. Keitä te olette, Ja mitä te aiotte tehdä mun hiekalleni? Haluatte varastaa sen? Häipykää! Kuules, haluaisin huomauttaa, että hiekka on luonnonvara eikä sinänsä kenenkään omaa. Tervehdit vieraita ikävästi. Kohtaat pian suuren tiikerisoturin vihan. Vai tiikeri? Pinkki, nykytiikerit ovat pilalla. Oikea maali oli valitettavasti loppunut. Tämä on väliaikaista, eikä pilkkaaminen ole kivaa. Mikke nauttii. Mikke löysi korvallisen vanskun. Tule Mikken luokse, herra banaani. Hei, en mä ole banaani. En ole banaani. Tule takaisin, isokorvainen ihana vansku. Tässä on tulihiekkaa. Otamme tarpeeksi maalia varten. Valmista. Saimme tarvitsemamme. Nyt kohti kotia. Sanokaas, miten ajattelitte selvitä aavikosta ilman vedenpisaraakaan senkin varkaat. Näkemiin, näpistelijät. Roisto! Ilkeä isokorva vansku. Matka pois täältä kestää tunteja. Emme pärjää ilman vettä. No, lähdetään matkaan ja toivotaan, että sataa. Viltsu, sataako täällä usein? Ai, mietitään. Ehkä kerran. Ei koskaan. Kuumaa. Minä tainenkin pyörtyä. Pauliina. Mikke ei jaksa pidemmälle. Pinkki tiikeri tahmanäppeineen. Toivottavasti ei janota. Raikasta, herkullista. Pari tunnin päästä olette kaikki kuin kuivat lehdet. Ja sitten haen sen, mikä on mun, Roisto. Sinä se Roisto olet. Katso, mitä teen hiekallesi. Ei! Hiekamuruni, ei! Älä tee noin! Lopeta, Joko! Okei. Rauhoitutaan. Turha tuhlata hyvää hiekkaa. Haluatko? Kyllä. Ota kiinni. Banzai! Tuossa ovella käärmepotku. Hienoa, herra Mauri. Juuri noin. Yksi potku ja vastustaja neutraloitu. Toivottavasti seurasit tarkasti, Junnu. Kotona tarkastan tekniikkanne. Hän herää. Jahtaan teitä, kunnes saan hiekkani takas. Niinkö? Entäpä nuo hiekkaasi kohti menevät elefantit? Mitä? Lisää varkaita. Mä sanoin, hiekka kuuluu kaikille. Norsut voivat kantaa sitä tonneittain, joten...
Tonneittain! Ei mun hiekkaani! Ei! Mun hiekka! Mun! Elefantit olivat hieno keksintö. No niin, ystävät, palataan kotiin. Tulkaa! Hei hei, Bansku-kangastus. Hei, Pinkki Tiikeri. Pinkki tiikeri aavikolla. Kangastuksia. Ja valmista tuli, Mauricio. Tuntuu paremmalta. Hei, Mauricio, saanko vähän oranssia maaliasi? Tykkään siitä. Valmista, Mauri. Avaa silmät. Hyvin tehty, kaverit. Hienoa. Olisit nähnyt, miten nopeita me oltiin. No, en mä niin sanoisi. Vaatii se kärsivällisyyttäkin. Siis nopeutta. Kärsivällisyyttä!